Tervetuloa Lego-Omoon, minä olen Mikko. Tänään rakennetaan vähän erilainen setti. Vuodelta 1989 Caribbean Clip, 378 palasta ja 4 minihahmoa. Tämä on vielä sitä aikaa, kun ohjeet ei ollut mitään kirjoja, vaan aika ohut pumaska, mistä lähdetään liikkeelle. Sieltä otetaan ensimmäiset palikat. Tänä päivänä monessa ohjeessa niin 1 palikan sivu ja 2 palikan sivuja. Tässä saattaa tulla useampia palikoita kerralla ja täytyy sen takia olla aika tarkkana, että ei ohita mitään kauhean oleellista ainakaan tässä vaiheessa. Myöskään värit ei aina täsmää ihan sen mukaan, mitä pitäisi olla, vaan että sieltä voi tulla hyvinkin yllätyksiä matkaan niiden suhteen. Eli tässäkin ohjeessa niin näyttäisi siltä, että osa mustista on tommosia hyvinkin harmaan näköisiä palasia, mutta toisaalta sitten niitä tunnistaa ehkä näiden erikoisempien palasten kautta niin, että saadaan ne kumminkin niin oikealle mallillensa. Tässä setissä muuten pitäisi olla aika lailla alkuperäiset palikat, mutta nämä narut on nyt uudet, eli niitä ei enää valitettavasti löytynyt. Tähän settiin tulee 2 eri mittaista lankaa. Tämä on lyhyempi 35 senttinen ja sitten tulee toinen, joka on metrin mittainen. Se käytetään tuonne sitten purjeisiin. Tämä setti, niin kuin aika monet muutkin, tulee sitten myyntiin. Eli näitä tietysti ei ole kuin se 1 kappale nopein on siinä onnekkaan sitten, kun lähtee hankkimaan. Eli Lego-Omo Facebook-ryhmä sieltä niin löytyy kaikki Lego-setit, mitä mulla on tälläkin hetkellä myynnissä. Tämän tyyppinen laivarakenne on tietysti rakentamisen kannalta hyvinkin simppeli, kun on näitä isoja runkopalasia. Saadaan se laivan muoto sinne syntymään niin kuin muutamalla isolla palasella. Ja siinä meillä on sitten jo runkohahmollaan, mutta lähdetäänpä siihen rakentamaan sitten vähän lisää. Sinne sitten niin tykkiluukut kylkeen paikalleen. Nehän on yksi semmonen yksityiskohta, joka tälle laivalle antaa sitä omanlaista ilmettänsä. Ja sitten ruvetaankin rakentamaan peräsintä tähän. Päästään sitten ohjailemaan tätä laivaa Karibian lämpimien tuulten puhaltaessa kasvoille. Noin, ja nyt on ankkurikin sinne sitten viritelty paikalleensa. Tarkistetaan vielä, että mitä meiltä unohtuu. Jaha, sitten lähdetään nokkaa rakentamaan sieltä. Vastaavanlaisesti peräpää on paikallansa, niin etupäätä rakennetaan. Luukun paikka tuolta. Päästään kurkistaan sinne. Asettelineet puolen. Seuraavana onkin täällä aarrearkku. Kaikki ne pikkukolikoineen. Noi on itse asiassa hyvinkin arvokkaita tänä päivänä, että kun noita kromikultaisia kolikoita hukkaa, niin niistä joutuu maksamaan aika ison summan, melkein painonsa kullassa. Näitä vanhempia laivoja pääsee aika harvoin kasaamaan. Tämä on ihan niitä ensimmäisiä myöskin omalta osalta, mutta toisaalta niin sitä hyvää, hienoa historiaa, mitä Legoilla on. Ja sitten päästään käyttämään tämä erikoinen keltainen pleittipalanen tänne nokkarakenteisiin. Tässä setissähän on mukana myöskin tuo keltainen papukaija, joka itse asiassa tulee tänne nokkaan niin ikään, eikä suinkaan kapteenin olkapäälle niin kuin voisi enshätään kuvitella. Ja sitten tulee vähän jo korkeutta, laitetaan sinne mastokappaletta tonne ja sitten kelataan takapää ajan tasalle kanssa, eli sinne ruvetaan sitä kapteenin tiloja, komentosiltaa ja kapteenin hyttiä rakentaa sitten. Ja sitten onkin märssykorin aika sinne ja sitten lähdetään nostaa vielä korkeammalle sitä mastoa sitten. Ja sinne ensimmäinen purjepuomi sitten paikalleen ja katsotaan mitä muuta täältä löytyy sitten. Paljon rakentaa Tähtien sotaa, niin on aika mukava nähdä näitä muitakin värejä kuin harmaita. Aika rohkeasti Lego niitä on käyttänytkin ja käyttää toki edelleenkin, mutta
tässäkin setissä niin on useamman kaltaista väriä. Ja toinen purjepuomi paikallaan. Pikkuhiljaa tästä lähtee muodostuun ihan laivan näköistä. Katsotaan saadaanko valmiiksi. Ja nyt se keltainen papukaija, niin kuin oli puhetta, niin laitetaan tänne nokkakoristeeksi. Ja sitten lisää näitä purjepuomeja vielä, saadaan laiva liikkeelle. Vähän lisää keltaista tänne peräpäähän ja ruvetaan rakentamaan ruorille vähän telinettä. Kun meni viimeiset siniset palikat, ruori sinne paikalleen ja pohjatöitä, mistä on jäänyt edelliseltä sivulta tekemättä. Kaiteita kaivataan vielä. Työturvallisuus täytyy olla kohdallansa. Nyt mennään enemmän siihen, että ruvetaan viimeistelee ja laittaa niitä pienempiä yksityiskohtia paikalleen. Tämän yksilön purjeet on mallikelpoisessa kunnossa, ottaen huomioon, että tällä kumminkin jo ikää on se 36 vuotta siellä. Pieniä yksittäisiä lankoja, mutta kaiken kaikkiaan älyttömän siistissä kunnossa. Keulapurjeista aloitellaan, pujotellaan siihen ensin tämä naru ja solmitaan se tuonne nokkaan ja lähdetään siitä eteneen taakse. Tässäkin Lego on huomioinut sen, että tätä ei solmita suoraan tuonne mastoon, vaikka sielläkin paikka olisi, vaan tähän on tämmönen pieni 1x1, missä on tommonen sivulenkki niin laitettu. Eli pystytään purkaan ja rakentamaan uudestaan eri lailla tätä alusta sieltä sitten niin halutessaan. Tässä saakin vähän pujotella, saadaan se naru sinne kohdalleen. No niin, nyt on. Sitten laitetaan vielä nämä vähän isommat lakanat tänne. Nämä napsahtaa näihin vetokoukkunuppeihin oikein mukavasti ja pysyy kumminkin niin riittävän hyvin siellä sitten. Tuuli rupeaa tarttumaan sinne ja kohta mennään jo kovalla vauhdilla. Laitetaan vähän vielä niin viirejä sinne ylös. Noin. Nämä on rakennettu sillä tavalla, että näihin tulee tosiaan näihin tykkilavetteihin niin kiinni pienet pyörät, jolla niitä päästään liikuttelemaan ihan niin kuin niitä on aikanaan tehty myöskin tämän tyyppisissä laivoissa muuten. Sieltä ensimmäinen. Laitetaan se purkistaan sieltä ja sitten lähdetään toisen kanssa eteenpäin tänne vastakkaiselle puolelle sitten.